FUM.fin toimitusjohtaja Martin Mustonen. Millä fiiliksellä olet nyt, kun melkein puoli vuotta FUMia takana? Hyvällä fiiliksellä. Jengi valuu koko ajan ylöspäin ja tästä tulee aika kiva ilta. Varmasti bailataan. Mitä sä ootat illalta? Hyvin frendei, kiva yhdessäoloa ja mahtavia esiintyjiä ja ennen kaikkea tietysti bailataan. Millä fiiliksillä ootat iltaa? No tosi hyvillä. Niin vähän tulee missään käytyä, niin kyllä nämä pikkujoulut ainakin sellaisia, että on pakko lähteä tsekkaamaan mikä on meininki. Onko peräti ensimmäiset pikkujoulut menossa vai ootko kuitenkin jo treenannut? No vähän on tullut treenattua, ei ehkä tarpeeksi, mutta ei ole ekat. Sanotaan, että mennään yhden käden sormissa, mutta ekat ei ole. Ootko seurannut FUM.fin juttuja kuinka aktiivisesti? No kyllä mä oon. Kyllä tosi aktiivisesti silleen, että kyllä mä uskon, että jätkät kuitenkin niin hyviä tuttuja on, niin kyllä on ollut jo sen takia niin kuin pakko seuraa. Ja totta kai kiinnostaa, mitä siellä tapahtuu, mitä tulee. Ja niin paljon tullut kaikkea uutta ja sellaista, että ei aina pysy muuten mukana, niin mahtavaa, että on kanava, joka kertoo, mitä tapahtuu. Mitä sun omalla uralla tapahtuu seuraavaksi? Paljon on tehty duunia, paljon kaikkea uutta on olemassa, mutta koska jotain julkaistaan tai sellaista, niin en osaa sanoa. Että aika paljon perhe on vienyt nyt aikaa ja pienet lapset ja kaikkea, mutta ehkä me jossain välissä yllätetään. Nää haluaa haastella mua nyt sinne vaihteeksi. Ja Sami kuvaa. Sharon, miltä sun mielestä näyttää nyt FUMin pikkujouluvieraiden vaatetus? No itse asiassa ihan hyvältä, että mun mielestä niinku vaatetus on muutenkin parantunut tosi paljon. Ja se, että ihmiset nykyään panostaa tosi hyvin niinku tämmöiseen juhlapukeutumiseen. Ja mä en ollut vielä pikkujouluissa missään, nämä on mun niinku ekat pikkujoulut. Nyt on ollut niin paljon kaikkea muuta, kaikkea mahdollisia kissaristiaisia, niin on tosi yllättynyt. Sä oot tehnyt FUMille toimittajan hommia, muotitoimittajan hommia. Mikä sun mielestä on tämän vuoden trendi pikkujoulupukeutumisessa? Aika monia eri trendejä, mutta varmaan jos väreissä miettii, niin semmoiset pastellisävyt on tosi trendikkäitä. Ja sitten varmaan just nämä jokerit on vielä ihan inni ja tämmöisiä pikkujuttuja on aika paljon myös semmoista rentoa pukeutumista, että ei välttämättä tarvitse olla niin silleen niin kuin kaikkia vimpan päälle, vaan silleen niin kuin rennosti vetää, että voi olla vaikka huppari ja sitten siihen niin kuin vähän sellaista glamourempaa sekaisin. Mitä sä ootat tältä illalta? No mä oon silleen rennosti, mutta mä en halua liikaa niinku suunnitella, että tästä on varmaan ihan hauskaa, täällä on hyviä esiintyjiä. Mä tykkään tosi paljon käydä keikoilla, niin mä ootan niitä kyllä paljon ja paljon frendejä niiden kanssa hengailua. Tästä tulee hyvä ilta. Mitä sulle kuuluu tälleen pikkujoulupäivänä? Kuuluu ihan hyvää, ollut tehnyt vähän hommia ja itse asiassa on keikka vielä myöhemmin tänään. Tulin käymään tässä. Katsotaan, tuliko vasta oman keikan jälkeen vielä jatkaa bileitä, miten myöhään menee. Onko sulla monet pikkujoulut menossa jo? Ei, sitä on jotenkin ihan hullu tää joulukuu. Meitä mä oon seurannut jo laskuissa, että on ollut kyllä ollut aika rankkaa. Minkälaiset suunnitelmat sulla on itselläsi uran puolesta seuraavaksi? Ei mitään, mä oon ollut paljon studiossa ja ensi vuonna on hyvin keikkaa. Tammikuussa tulee uusi biisi tammikuun alussa, josta mä oon tosi innoissani. Ja katsotaan miten se lähtee lentoon ja mennään ihan baby steps askel kerrallaan. Ollaan täällä FUMin pikkujouluissa, sulla on keikka tulossa jopa 2 tänään. Millä fiiliksillä odotat illan settejä? Innostuneesti, vähän jännittää, aika kiva päästä vetää. Ja ihana tämmönen, tää on mun viikat gigit ennen joulua, niin sit mulla tulee semmonen ihana ansaittu loma. Tosi kivaa. Minkälainen joulu sulle on tulossa? Me ollaan vaan perheen kanssa kotona ja mulle niinku parasta laatua. Mä odotan ihan sikainnolla, että mä pääsen laittaa ruokaa ja koristelemaan. Mä rakastan joulua, mä rakastan sitä nysväämistä siinä. Mä oon normaalisti ollut semmonen, että mä oon niinku saanut kaikki lahjat valmiiksi viimeistään niinku marraskuussa. Ja nyt on ollut aika kiireinen vuosi, niin mä en oo vielä ehtinyt. Mulla on pieni semmonen joulustressi. Mä aloin ymmärtää, mistä ihmiset puhuu. Mitä sä oot ite toivonut joululahjaksi? Mä just tänään puhuin tossa, että pitäisi ehdottomasti kyllä hankkia korvamonitorit, koska mulla ei semmosia vielä oo. Niin se on kyllä ehdottomasti silleen pukin listalla. Tosin ne on kyllä vähän semmoset, että ne on aika yksilölliset, että ei voi antaa vaan jonkun ostavaksi. Mutta ne on mulla ensi vuoden checklistillä, että pitää semmoista hankkia. Tässä joulupukille vinkkiä sitten. Joo hei, no sponsor me!